vaan moi ja tervetuloa jälleen kerran uuden videon pariin. Tänään meillä on suunniteltu mitä me tehdään. Otetaan tosta vähän tota ja muutama puu mukaan ja me lähdetään mainaamaan. Tällä ja ensi kerralla me vähän mainataan. Tossa pientä tutkimusretkeä muuten jo äsken tein. Että mitä sitten tulevissa episodeissa voitais tehdä. Mitä meillä on täällä bokseissa? Ja mä en muuten tosiaan tiedä sitten, että mikä teksturepäkki tää on. Mitä mä käytän, koska tää on joku mun pikkuveljen hommaama. Mennään nyt tänne ihan alas. Tässä on tää meidän peruspaikka. Lähdetään nyt etenemään tästä sitten. Mä nyt otin tän kivipikaksen, kun mä vähän vielä säästelen raaka-aineita. Mä en tiedä, mulla on tällainen ihme systeemi, mistä mä voin katsoa, miten mä kaikki jutut niinku tehdään crafting tables. Yes, timanttia. Niin joo. Että miten tehdään crafting tables, niin mä voin katsoa sen siitä. No ilmeisesti joku Teamspeakin mukana tullut juttu. Ilmeisesti. Pitäisikö noin jättää vielä hakkaamatta? Ei. Kyllä me hakataan ne. Kahdeksan timanttia ainenkin. Yes. 8 timanttia. Päästään hyvin jo alkuun tässä meidän. Okei, redstonea. Saadaan meidän elämää taas vähän paremmin alulle, kun saadaan materiaaleja. Se meni rikki nyt. Onks mulla crafting bench tai table, mikä se nyt onkaan? Onks mulla täällä se? Hei, tuollakin on redstone. No tehdään tänne sellainen. Toivottavasti meidän puut riittää. Joo, riittää ne. Tohon yksi, jotta me saadaan kivipikki. Ironi on sen verran vähän, ettei viitti käyttää sitä vielä ihan perushakkaamiseen. Muuta kuin näiden
orejen keräämisessä mä käytän sitä, koska on vähän pakko. Otetaan tohon nyt kiviä, noin. Veden lotina kuuluu jostain. Light 876, joo. Light leveli ei mene liian pieneksi. Muuten... Oho, en mä nyt kuokalla rupee kaivamaan. Nyt menee taas light leveli liian pieneksi. Otetaan nyt vielä yksi rivi pois. Sitten light leveli toimii tässä välilläkin. Okei, tossa on se tunneli tossa. Ihan yksi blokki yläpuolella. On ihan hyvä tietää silleen, että sinne voi mennä. Kahdeksan. Joo, se toimii vielä tuolla etäisyydellä. Lapisia. Light level toimii, se täytyy aina välillä testata. Itsensä alapuolelta ei koskaan saisi kaivaa, mutta... Välillä on turvauduttava alapuolelta kaivamiseenkin. Noin. Kaivetaan nyt tää pikki vielä loppuun. Okei, laavaa. Kaivetaan tästä tolle puolelle. Aha, toisen puolen käytävä ei tuu edes näin pitkälle. Ilmeisesti. En ole ihan varma. Miksei toisen puolen käytävää jo näy? No, otetaan tosta kullat matkaa ja... Häivytään. Enää ei taida olla kultia. Joo. Tosta tulee, kattokaa, vettä. Siinä on luola. Pahoittelut sitten, jos tällä videolla kuuluu kenties jonkinlaista ruohonleikkurin ääntä.
tuolta ulkonta. Mutta joo. Ei mulla oikeastaan muuta. Tää oli tällainen mainausvideo. Mennään meidän kämpälle ja katsotaan mitä saatiin saaliiksi. Jatketaan sitten mainaamista ensi kerralla. Jaha, ja tästä tulee sitten vinkomisreissu. Nimittäin täällä on yö. Haluan päästä mahdollisimman nopeasti taloni sisälle. Jotain kuole. Näin, kato. Spämmitävä. Katsotaan mitä saatiin saaliiksi. Stäkkiä 8 redstonea, 8 timanttia, 26 lapisia, rautamalmeja 8 ja 4 kultaa. Tähän on hyvä lopetella tämä jakso. Kiitos, että katsoit. Ensi kerralla saatetaan jatkaa mainaamista tai tehdä jotain muuta. Tules tänne sieltä, mä tapan kummatkin nyt vähän niinku expan vuoksi. Joo. Katsos, meillä on siellä melonitkin kasvanut jo. Se on siis joka toinen meloni on kasvanut. No, ensi kerralla me voidaan ne kerätä sieltä. Jep. Oho, otin kuvan kaappauksen. No, kiitos että katsoitte videon. Nähdään ensi kerralla. Se olisi mun puolesta. Moikka moi!